vaan, että se muuli lähtee ympyrälle, niin mun pitää sijoittua sinne vähän sinne takaviistoon, koska jos mä seison liian edessä, niin se pysähtyy, se kääntyy muuhun. Tästä mä en saa sitä ympyrälle. Se on ihan, mä oon tavallaan nyt esteenä sille tästä, kun mä haluan, että se menee tonne. Mun pitää siirtyä vähän tuonne taakse. Ja koko ajan liikkua tavallaan sen muulin mukana, että se pysyy tuossa ympyrällä. Jos mä menen eteen, niin se pysähtyy. Tää on ihan niinku semmonen kehokieli kertoo sen, että et sä voi liikkua. Mä haluan, että se vaihtaa suuntaa. Ja ei voi sinne, minne se menee. Ja taas mä liikahan vähän tänne taaemmas. Asia eteen, niin todennäköisesti pysähtyä. Muulihan pitäisi osata pysähtyä käskystä. Noin. Huomasitko, se lähti ensin peruuttaa, koska mä olin sijoittunut siihen tavallaan sit eteen, mutta sitten mä siirryin tälle taakse, niin se lähti kävelee eteenpäin. Ei. Ja mä käytän aina hevosen koulutuksessa, niin kuin mä heille kerroin jo, niin sanaa hou, ja se on lännenratsastuksessa yleensä käytetään sanaa hou, ja se tarkoittaa hevoselle pysähdy. Ja sitten mä aloitan sen käyttämisen heti, kun mä otan vaikka hevosen tarhasta ja talutan sen tallille, ja mä pysäytän sen, niin mä sanon hou. Koska sille pitää istua se, että safe on hou, hou on safe, ja kun tulee hou, niin se ei ole yhtä askelta eteenpäin. Se on aina safe. Koska sitten kun mä laukkaan hevoselle ja mä sanon sille hou, niin se pitää pysähtyä siihen paikkaan. Ei ole olemassa hou 5 metriä laukkaa eteenpäin ja sitten seis. Vaan se hou on seis. Ja nyt kun se ei ihan heti pysähty, niin mä pikkusen muistutin sitä, että hei, hou on seis. Täältä heilautin narulla, niin sitten se on sille, okei, okay, pitää pysähtyä. Sitten se pysähtyy tosiaan. Ja tämä muistakaa, se teillä ei saa, ei tarvitse käyttää hou-sanaa, niin mä edes teille kerrankin. Mutta ei ole pakko olla hou, se voi olla seis, stop, prrr, mikä tahansa. Mutta jos ajatellaan niin se johdonmukaisuus siinäkin, eli jos halutaan pysäyttää vaikka selästä käsin jollain äänikäskyllä se hevonen, niin se pitäisi alkaa jo sieltä maasta käsin sen koulutuksen.